Oikein mukavaa lauantai-iltaa kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Joo, tässä olisi kuulkaas meikäläisen uusi kämppä. Minä ajattelin pienen tällaisen esittelyvideon tehdä. Toki tässä nyt on semmonen pikkuinen probleema, että lattia on tuossa ja minä olen näin matalalla. Olisi vähän pitänyt säätöjä tehdä tässä, niin kuin, mutta ei anneta sen häiritä. Ja todellakaan mä en ohjaimilla nyt liiku, vaan ihan oikeasti täällä kämpässäni. Hyppäsin yli. Siinä on tommonen Tokmannilta ostettu sisustuselementti. Ihan hienon näköinen. Ja siitä pääsee sitten ulos. Tuommoisen taulunkin hommasin. Ja siinä on sitten tieppari, näyttö, näppäimistö. Katsokaapa maisemia. Tää on niinku kattohuoneisto. Joo, siellä on tietokone tosissaan. Ja siinä on kaakaota. Mä en kahvia juo, niin kaakaota. Mut maisemat on kyllä ihan kohdillaan, niin sanotusti. Joo. Pääsee yli tosta. Kyllä, kyllä. Mitäpä olette mieltä? Mitäpä olette mieltä? Mulla on aina haaveissa ollut, että mä pääsisin joskus asumaan ja muuttamaan New Yorkiin. Nyt se toive toteutui. Ei kyllä ihan halpa ole toi kämppä, mutta mikäpä se elämässä edullista ja halpaa on. Todellakin penthouse. Ihan kätsäkämppä. Ja siinä on sohva. Ja tämmönen pikkunen poikamiesboksi. Ja todellakin näyttöhän normaalisti on mulla tuolla niinku tietokoneella näkyy, mutta mä nyt laittoin tähän ison telkkariin. Ja näin ikkäästi. Jotenkin mä tykästyin jolla noihin näkymiin. Maisemat on kyllä erittäin upeat. Sen takia mä valitsinkin tämän asunnon. Mut joo, todellakin mukavaa lauantaille jatkoa teille kaikille ja tämmönen pikainen pätkä. Morjentes!